Oikein hyvää tiistaita kaikille ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Futis-uutisvideon pariin. Tänään me tullaan puhumaan kolmesta aiheesta. Puhutaan Messin Kiina-reissusta ja ylipäätänsä tosta koko Inter Miamin harjoituskaudesta, mikä on tällä hetkellä. Se on mennyt pahemman kerran penkin alle, Messin pelit on mennyt pahemman kerran penkin alle ja Messi on tällä hetkellä suututtanut aika suuren kansanryhmän, joten siitä puhutaan. Tänään puhutaan Jose Mourinhon uudesta seurasta, mahdollisesta uudesta seurasta ja sitten vähän tuosta Afrikan mestaruuskisoista, että miten siellä oikein meni ja miten ihmeessä Sebastian Haller, joka sai siis syöpädiagnoosin kesällä 2022, nyt onnistui ratkaisemaan omalle maalleen tämän Afrikan mestaruuden. Ja nyt joku on kommentoinut mun viimeisiin futisuutisvideoihin, että minkä takia mä oon vaihtanut järjestystä, että pääuutinen tuleekin ekana. Syy on siinä, että nykyään mulla on paljon vähemmän niitä uutisia näillä videoilla, mutta tänään tehdään niin, että puhutaan Messistä vasta viimeisenä, ja nyt ekana puhutaan vähän noista Afrikan mestaruuskisoista. Eli siinä mielessä oli hienoa nähdä norsulurannikkotaimesta peliä nähnyt, jos ollaan ihan rehellisiä, enkä mä tiennyt edes mistä se tuli, tai mistä se olisi näkynyt ilmaisena, mutta joka tapauksessa norsulurannikko voitti Nigerian finaalissa 2-1, ja Nigeriahan meni tässä ottelussa johtoon, mutta Frank Kessien, eli vanhan Barça ja muun muassa Barça ja AC Milania edustanut aikoinaan, niin tasotti 1-1, ja norsulurannikkolainen Sebastian Haller pisti 2-1. Tämä oli siinä mielessä hyvin mielenkiintoista, että norsulurannikko lopulta voitti nämä kisat, nimittäin norsulurannikko voitti ensimmäisen ottelunsa näissä kisoissa, ensimmäisen lohkoottelunsa, hävisi toisen ottelunsa nimenomaan Nigerialle, jonka he lopulta voittivat finaalissa, ja sen jälkeen hävisi vielä lohkoonsa kolmannen ottelun, ja se oli vielä 4-0 tappio, ja tämä tarkoitti sitä, että norsulurannikko oli oman lohkonsa kolmonen, ja niin kuin tiedämme, yleisesti lohkosta pääsee ykkönen ja kakkonen jatkoon, ja jos kisat sallii, niin paras kolmonen, kuten muun muassa kesän 2016 EM-kisoissa Portugali oli oman lohkonsa kolmonen, ja se sattui oleen kaikista lohkokolmosista se paras, ja sen takia pääsi jatkoon, ja lopulta voitti koko kisat. Tämä oli vähän sama tarina norsulurannikolla nyt kuin Portugalilla vuonna 2016, eli norsulurannikko antoi potkut omalle valmentajalleen, palkkasi uuden valmentajan, ja uuden valmentajan johdolla pääsi aina finaaliin saakka, ja Sebastian Haller tosiaan ratkaisi tämän ottelun. Ja niin kuin sanoin, tosiaan hän siirtyi kesällä 2022 upean kauden jälkeen Ajaxista Dortmundiin, sen jälkeen hänelle diagnosoitiin, muistaakseni se oli eturauhassyöpä, hän kärsi siitä jonkin aikaa, kävi kaikissa hoidoissa, massaa lähti varmaan parikymmentä kiloa pois ja hiukset lähti päästä ja näin, mutta niinpä sitten loppukaudesta 2022-2023 hän palasi pelikentille ihan tervehtyneenä ja on ollut siitä saakka kovassa iskussa ja nyt tosiaan huikeasti toi omalle maalleen kolmannen Afrikan mestaruuden, eli tämä oli nyt kolmas kerta, kun norsulurannikko onnistuu tämän pokaalin voittamaan edellisen kerran vuonna 2015 ja kaikin puolin hieno tarina. Sitten mennään päivän toiseen uutiseen, puhutaan vähän Jose Mourinhosta, 61-vuotiaasta legendaarisesta portugalilaisvalmentajasta, joka sai, ei sitä kauaa ole aikaa, kun hän sai potkut AS Rooman peräsimestä. Siinä mielessä ehkä vähän ristiriitaista, koska Mourinhohan oli ennen tätä kautta valmentanut 2 kokonaa kautta AS Rooman peräsimessä ja ekalla kaudellaan onnistui voittamaan konferenssiliigan mestaruuden, mikä totta kai teki Mourinhosta ainoan valmentaja, joka on koskaan onnistunut voittamaan sekä mestariliigan, Eurooppa-liigan että konferenssiliigan mestaruuden. Eli siinä mielessä historiallinen manageri. Viime vuonna onnistui viemään AS Rooman Eurooppa-liigan finaaliin ja totta kai oliko se taas kerran Sevilla, joka möyhensi Rooman sitten finaalissa. Niin kuin tiedetään, Sevilla aina voittaa Eurooppa-liigan tavalla tai toisella. Ja tämä kausi sitten tietysti meni vähän heikommin ja se tarkoitti potkuja ja Mourinhon tilalle palkattiin aika nopeasti AS Rooman
mukaan oma seuralegenda Daniele De Rossi. Mourinho on ollut aika närkästynyt näistä potkuista, on puhunut myös siitä, että hän tulee jättämään Euroopan kentät ja siirtymään Saudi-Arabiaan ja uskoo siihen, että jalkapallon tulevaisuus on tuolla rahamaassa, jossa totta kai pelaajille ja managereille maksetaan aikamoisia palkkoja heidän palveluksistaan. Kysymys kuitenkin kuuluu, että onko Mourinhon mieli nyt hieman muuttunut, nimittäin uusimpien tietojen mukaan hän on ryhtynyt opiskelemaan saksan kieltä. No minkä ihmeen takia? Mourinho on valmentanut Englannissa useastikin, Chelseassa pariin otteeseen, Manchester Unitedissa, Tottenhamissa, hän on valmentanut Espanjassa Real Madridia, hän on valmentanut Italiassa Serie A:ssa Internazionalea ja nyt tuoreimpana AS Roomaa, hän on valmentanut Portugalissa, eli 4 eri maassa. Miksi ihmeessä hän nyt lähtisi Saksaa oikein opiskelemaan? No syynä on se, että ilmeisesti Mourinho tällä hetkellä havittelee Bayern Münchenin managerin pestiä. Ja tämä ei ole mikä tahansa pesti, vaan tämä on ison luokan pesti. Ja ehkä tässä Mourinho ei nyt välttämättä hae kauhean kaukaa tätä pestiä, nimittäin tosiaan Bayern Münchenillä tämä kausi ei ole ollut helpoin mahdollinen. Ei missään nimessä, nimittäin tällä hetkellä he ovat Bundesliigassa toisena, 5 Bayer Leverkusenin perässä. Muistaakseni 12 ottelua on vielä Bundesliigaa käymättä ja Bayer Leverkusen ei ole koko kautena hävinnyt yhtäkään ottelua. Miettikää, Xabi Alonso johtama Lukas Radetskin maalivahtina toimiva joukkue on ollut aivan upeassa iskussa ja viime viikonloppuna tosiaan voitti Bayern Münchenin 3-0 ja entisestään kasvatti tosiaan tätä pisteeroa. Tää sinänsä varmasti johtuu Harry Kaneista, koska vaikka kuinka hyvä Kane onkaan kentällä, niin silti Kaneillä edelleen on tää Tottenham dilemma, eli Tottenham pelaajat, hän eivät tunnetusti koskaan voita yhtäkään pokaalia, niin Kaneille tämä on jäänyt. Bayern on voittanut Bundesliigan muistaakseni viimeiset 12-11 kautta, ja nyt yksi kausi, kun Kane pelaa Bayernissa, niin jotenkin kumman syystä Kane ei onnistu sitä Bundesliigaa voittamaan. Tai sinänsä aika uskomatonta, jos näin ei tapahtuisi, tai jos näin tapahtuisi. Sen takia tässä ollaan puhuttu, että onko Thomas Tuchel, eli Bayernin valmentaja, tällä hetkellä jonkinnäköisen potkuuhan alla, koska tuloksia ei tule, ja Mourinho mahdollisesti ottaisi sitten tämän paikan itselleen. Emme sen tarkemmin tiedä, että onko tämä nyt vielä menossa maaliin saakka tämmöinen, ja varmasti tässä vielä Tuchelille aikaa annetaan, mutta sanotaanko näin, että jos Tuchel ei onnistu Bundesliigaa tällä kaudella voittamaan, niin voi hyvin olla, että ensi kesänä valmentaja vaihtuu ja Mourinho voisi olla valmis. Taisi tosi mielenkiintoista nähdä ja ehdottomasti toivon, että näin tapahtuu. Mourinho Saksassa, se voisi olla hienoa katseltavaa. No sit siirrytään päivän viimeisen ja päivän pääuutisen pariin, eli tosiaan puhutaan vähän tästä Lionel Messin ja Inter Miamin harjoitusottelun vierailuista, mitkä on ollut, miten mä sen nyt sanoisin, ne on ollut jotenkin aika pelleilyä ihan niin kuin oikeesti. Muistaakseni, mä en nyt muista ihan tarkkaan, että millä otteluilla nämä harjoitusottelut alkoi, mutta sit siellä oli ottelu muun muassa Al Hilalia vastaan, jonka Inter Miami hävisi 4-3. Tässä ottelussa Messi ei pelannut koko ottelu, mutta kuitenkin pelas. Ja sehän on ihan loogista, että huipputähdet ei harjoitusotteluissa pelaa koko ottelua. Se on ihan hyvä juttu, koska varsinkin koska Messi on iällä, niin ei kannata liikaa ottaa loukkaantumisriskiä harjoitusotteluissa. Mutta joka tapauksessa nämä ottelut on sellaisia, että fanit on maksaneet suuren summan rahaa, jotta he pääsevät näkemään. Olkoon se sitten vaan harjoitusottelu, niin silti. Sitten tuli ottelu Al-Nassria vastaan, eli Cristiano Ronaldon edustamaa joukkuetta vastaan. Tämä oli kaikin puolen Inter Miamille sekä kaikille jalkapallofaneille farssi, nimittäin tämän piti olla viimeinen, ainakin tähän mennessä, viimeinen Messi ja Ronaldon kohtaaminen. Sitä ei kuitenkaan tapahtunut, nimittäin Ronaldo loukkasi itseensä ennen tätä ottelua niin pahasti, että hän ei tässä ottelussa pystynyt pelaamaan. Ja niinpä sanottiin myös, että Lionel Messillä pientä vaivaa jaloissa ja Messi pääsi kentälle vasta about 80 minuutin kohdalla ja tässä tilanteessa peli oli jo 6-0 Al-Nassrille, eli tässä pelissä ei ollut sitten mitään järkeä, enkä mä nyt usko, että se mitenkään kauhean tunteisi. No totta kai Ronaldo taisi juhlia sitä ehkä vähän MM-kultana, mutta en mä usko, että se muuten. Mutta sitten meillä oli
Tuliko sen jälkeen Hongkongia, jos en nyt ihan väärin muista, niin Hongkongia vastaan, Hongkongin jotain parhaita 11 pelaajaa vastaan Inter Miami pelasi Kiinassa, ja tässä ottelussa Messi ei ollut ollenkaan kentällä, ja tää oli ensinnäkin varmasti faneille äärimmäisen suuri pettymys, koska joo, mä tiedän, että varmasti harjoitusottelut ei kiinnosta niin paljon, mutta kyllä tää oli huonosti Inter Miamilta kaikin puoli hoidettu, nimittäin monet fanit oli maksanut maltaita päästäkseen näkemään Messi, joka käytännössä koskaan ei tuolla Kiinassa kuitenkaan vieraile, ja tää oli suuri pettymys. Tää oli suuri pettymys Kiina-faneille, ja he olivat tästä suivantuneita, että vaikka Messi ei pelaisi ottelussa, niin hän voisi silti tulla tervehtimään niin kuin ennen ottelua kentälle tai joku tämmöinen muu tapahtuminen, mutta Inter Miami ei tällaista ollut järjestänyt, joten tämä tarkoittaa sitä, että nyt Kiina aikoo perua kaksi harjoitusottelua, jotka he olivat sopineet Argentiinan kanssa, Argentiinan maajoukkueen kanssa kaksi harjoitusottelua, joten varmasti tästä aikamoista suivaantumista Inter Miamia sekä Messiä kohtaan. Oli sitten oikeaa loukkaantumista kyseessä tai ei, niin silti tämä ei varmasti kivalta ole tuntunut niistä faneista. Ja varmaan entistä tätä pahentaa se, että Messi kuitenkin pelasi Vissel Kopea vastaan. Mä en nyt muista, oliko se tämän Kiina-Hongkong-ottelun jälkeen vai ennen, mutta siinä pelissä Messi kuitenkin pelasi. Joten tässä varmasti. Ja senkin Inter Miami muuten hävisi rangaistuspotkukilpailussa, joten nyt ei ehkä mikään ihan paras seuraavaan MLS-kauteen valmistautuminen nyt Miamilta ja Messiltä, joten nyt jos he haluavat menestyä tuolla MLS:ssä, niin nyt pitäisi jonkinnäköinen ryhtiliike tehdä, koska ei se kuitenkaan mikään ihan puuhastelusarja sekään ole. Toivottavasti piditte tästä futisuutisvideosta, muistakaa tykätä, muistakaa pistää kanava tilaukseen, ei mulla muuta, nyt se on, moi!